Vodka on laskettu. Asia on erittäin arkaluontoinen. Lähetän parhaan, että asia on erittäin arkaluontoinen. Lähetän parhaan mieliasia. Sisään. Kiitoksia loistavasta työstä. Saako olla sikari? Kiitos. Ja tässä on seuraava työsi. Sulttaani Omar on tullut valtiovierailulle maahamme. Ja epäilemme, että Wolfgang Greyhouse yrittää kaapata hänet. Tässä on sulttaanin avustaja Popeye. Jürgen Sepä. Hän on paras mieheni. Tässä on sulttaani. Ja tässä on epäilemämme mies. Kai ymmärrätte, että sulttaani on elintärkeä taloudellinen. Häntä on suojeltava kuin poikaan. Luonnollisesti. Missä tämä kyseinen sulttaani majailee tällä hetkellä? Hotelli Maskissa. Enkä hän löysi? Kiitos. Onnea tulevalle koitokselle. Onnea. Tuokaa sulttaani minulle. Kuka siellä? Agentti Zebra. Jürgen Zebra. Sisään. Sulttaani Omar otakseni. Kyllä. Vaastatteko jos istun sängyllä? En. Olkaa hyvä. Kiitos teidän arvonne. Onko matka ollut hyvä? Kyllä. On sänky ollut tarpeeksi pehmeä? Ihan hyvä. Sä oot ollut porkkana. Ihastuttavaa. Lupaan teille, että teemme kaikkemme turvatakseni turvallisuuden matkan ajan. En odotakaan teiltä mitään muuta. Kuka siellä? Pizza lähetti. Oletko tilannut jotain? Kyllä. Pizza. Käykää sisään. Kinkku salami. Mitä? No. Mennään sulttaani. Oh my gosh. Mitä helvettiä? Sulttaani. Pois. Joo, moro. Täällä olisi ruumis. Joo, kuollut. Joo, pistäkää valmiiksi kärryt tulemaan. Otetaan tästä kaikki tekniset tiedot. Loppu. Herra G, herra Popeye. Tämä saapui juuri. Täällä puhuu Wolfgang Greyhouse. Jollette halua sulttaaninne päätä hopeavadille, vaadin 100 miljoonaa markkaa. Tarkemmat ohjeet tulevat myöhemmin. Tämä on katastrofi. Kuinka tällaista voi tapahtua? Minä nimenomaan painotin tämän tehtävän tärkeyttä. Perkele! Ei selittelyä! Ryhdistäytykää, hyvä mies. Mutta töiden täytyy jatkua. Ja nyt hommaatte sulttaani Omarin takaisin, vaikka se maksaisi henkenne. Mutta ensiksi rikoslaboratorioon katsomaan, miten miehemme pärjää. Terve. Terve.
Mitä olet sanonut Vainajasta? Hän on noin 23-57-vuotias valkoihoinen heteroseksuaalimies, veriryhmä B+, silmien väri vihertävän tummat, slaavilaista syntyperää, harrastanut hevospoolaa tai pingoa, sen voi päätellä tenniskyynärpään kulumisradasta. Mahalaakusta löytyi makkara, perunat, mausteinen, kaikki paitsi sipuuli, sormenjäljet otettu, vertailussa parhaillaan. Tukka ei ole aito, luultavasti perukki. Äitin tyttönimi oli Tikkanen, niitä Rauman tikkasia. Varpaiden välejä ei ole pesty näköjään. Missä? Verestä löytyy kokaiinia. No, mä katson löytyis kortistosta tuommoista. Koitis saada jotain selviä. No, mä jatkan tässä lisätutkimuksia vielä. No, sulttaani, miltä tuntuu? Kohta 100 miljoonaa on minun. Tosiaan katsotaan mitä joo, katsotaan täältä kortistosta. Mä teen nää slaavilaiset taparikolliset, kun nää sopii tähän profiiliin. Nyt pitää vähän plärätä täältä. Juu, ei tuo enemmän partaa. Ei transvesteettä. Tuo oli velipuoli. Tuossa tuo on mitä mä täytyy muistaa. Boris Karlov, joo. Tää on istunut siellä Berliinin pahamainessa sinisessä huoneessa. Täältä meritilistä löytyy sitten kaikennäköistä prostituutiota ja kiristystä. Kaikennäköistä muutakin hälinää. Täällä on kidnappausta, murhaa, raiskausta. Tää on varmaan sinne Wolfgangin tavannut siellä Berliinissä. Helpon rahan toivossa liitteet nyt jengiin. Tosin tää mies on kyllä sitten kuollut jo ja kuopattu, mutta ollaan vähän oikealla leilillä. Niin tosiaan kuulemassa alkuja uudessa. Täällä puhuu Wolfgang Greyhost. Jollette halua sulttaaninne päätä hopeavadille, vaadin 100 miljoonaa markkaa. Tarkemmat ohjeet tulevat myöhemmin. Täällä puhuu Wolfgang Greyhost. Olin kuulevani siinä jotain vanhan venäläisen paperikoneen pilkotusta. Minun tarvitsee välttämättä lohkolle äänianalyysiin. Saattaa tulla tulokset huomenna. Onnea. Huomenta, teitkö sen äänianalyysin kuten pyysin? Joo, kyllä sieltä jotain tällaista löytyi. Joo, arvasin minä. Venäläinen paperikone. Kolmas hammaspyörä ottaa kiinni siellä. Nyt tarvitaan alueen teollisuuskartta. Hyvää huomenta herrakin. Huomenta. Se kyseinen teollisuuskartasta. Pieni hetki. Tuossahan se on. No. Saisiko olla jotain juotavaa? Joku drinkin, ties Blåvali, Märi tai vodkamarttiin sekoitettuna ennen ravistusta. Pieni hetki. Kiitos. Drinkit on loppu, kävisikö puolikas pisse? Oikein mielellä. Puolikas onkin näin päivässä aikaa ehkä parempi kuin koko pullo oli. Aivan. Joo, nyt aloitan siis profiloimaan. Käytän tätä vanhaa FBI:n hyväksi havaitsevaa menetelmää, joten ensin jaan kaikki saksalaiset alueet ja osa-alueet. Ja nyt jaan Länsi-Saksan ja Itä-Saksan poikki. Nyt täältä Tottijärven seudulta, koska oletan, että hän on näin 100 kilometrin sisällä. Joo. Ja nyt tästä vaan jaetaan nämä kaikki osioihin ja ruvetaan tutkimaan kortistosta näitä tietoja, niin eiköhän sieltä sitten jotain esiin tuu. Joten homma on minulla kaikki tiedostot näistä kyseisistä alueista. Asia järjestyy. Onko Greyhost? Popei, Kyllä. miten suunnitelmat on sujunut? Kaikki sujuu kuin rasvat. Pian kruunu on minun. Ja rahat minun tililläni. Arvasinhan, täältä se löytyi kortistosta. Vanssenin paperitehdasta, kustantanut pornoja miestenlähtiä. Oot konkurssissa 4 vuotta, verotiedossa hämärää. Olin varma, että sultaan löytyy sieltä asiatutkittava. On aika varustautua.
Let's rock. Kyllä, voi Turkasen tulimaista. Tämä Kolmosen hammasratas taas siellä kilkattanut. Minähän sanoin nimenomaan johtajalle, että älä osta venäläistä, mutta eihän hän usko minua. Nyt minun pitää varmasti ottaa täältä jalakerikin aivan puuta heinää. Ja toleranssityökalu tietysti varasta. Voi video, minun täytyy lähteä sitä nyt muutamaan. Nelosvartio. Ei, en ole havainnut mitään. Kukaan ei pääse ohitseni. Selvä. Pidän silmäni auki, jos alueella on näkynyt liikettä. Loppu. Mikäs saatana mies te olette? Apua! En minä ole mitään tehnyt. Minä olen vain remonttimies Heiskanen. Jaahas. Onko sitä saksalaista näkynyt? Saksalaista. Taitaa olla pajan puolella. Jaahas. No, painukaas vittuun täältä. Rupee paukkumaan. No, antaa painu. Saanko ottaa tämän hammasrattaan mukaan? Menkää. Olenkin odottanut teitä. Turpa kiinni, Wolfgang. Missä suhtaan? Ette ikinä löydä häntä. Rupee nauruntumaan. Victor, hoitakaa hänet! Ja nyt meikäläinen ottaa hakkat. Kuolinasakentti. Väärä luulo. Luuletko, että agentti luopuu hengestään noin helposti? Tule lähemmäs.
Täällä on paketti. Kyllä, tämä kananpaikalla ollaan. Tavallista tiedonkuljettua. Hyvää iltaa, herra Kele. Iltaa, Jyrgen. Vanki olet vangittuna eristyksissä. Huomenna alkaa kuulustelua kidutus. Koitan ottaa selvää häneltä sulttaanin olinpaikasta. Mainiota. Olemme askeleen edempänä sulttaanin olinpaikkaa. Minä menen nyt lepäämään ja koitan ehkä hieman nukkuakin. Ai. Kato, Terve. Ulkoministeri Sven, eipähän ollakaan aikoihin tavattu. Ei olla aikoihin tavattu. Perkele, kun on toi heikko pumppu ja oli noin kauheat portaat tuossa niin myös heikottaa vähän. Saisiko olla jokin drinkki? Joo, anna tuplaviskiä paljon ja itä. Mulla on kato toi lonkka vikakin, kun oltiin vaimon kanssa parivat, kun se kertoi muista, niin oltiin hevosvarkaisperkele, niin koniperkele kävi päällä. Mulla ei ole tuolla viskiä, mutta mulla olisi tätä. No mä otan sitä sitten. Milläs asioilla muuten liikut? Joo, mä tuun suoraan presidentin toimistosta. Sieltä sanottiin, että oli tullut uhkavaatimus, jos ei sulttaania löydy, ollaan sotatilassa koko valtio parin päivän päästä. Tässäkään ei tykännyt hyvää meinaa. Joten mä tulin tuomaan viestiä vaan, että hommatkaa sulttaani välittömästi takaisin. Heti hommiin kaikki miehet. Ja tollain, mun tarvitsee lähteä tästä lottaamaan nyt. Jari. Kylläpäs ne vaiheet. Aina niissä kivät ja yöpuu. Onko Wolfgang? Kuka kysyy? Ovei. Arvasin. Kuulin äsken Zebran, ulkoministerin ja herra Gen keskustelun. Todellako? Aikovat huomenna kiduttaa Victoria. Pelkään, että hän puhuu. Minä luulen aivan toista. Tämä Victoria on kova kuin muu. Hän on kaliberin edellä herra Gen miehiä. Voin siis nukkua yöni kuntoon. Vaikka 2. Joo, huomenta. Huomenta. Ulkoministeri kävi eilen illalla jälkeen Niin. ja kertoi asian olevan nyt todella tuleen arka. Minua ei pikku tulen arkuus ole koskaan ahdistunut. Hallitus on kriisissä, mutta saatte kaikki valtuudet. Tuo on mainiota. Juuri tuon haluaisin kuulla. On aikaa ilaa vanha sotakone esiin. Tässä palasimme juuri ajassa 20 vuotta taaksepäin, ja tämä on se sotakone, jota lähdettiin hakemaan. Tässä hän juuri Siberiassa suorittaa huippusalaista tehtävää. Hänen merittilistaansa kuuluu myös kokonaisen komppanian kaataminen paljain käsin ja kanan balsimointi. Hän on nykyään ihan alkoholisti, mutta tällöin 20 vuotta taaksepäin hän oli hullu soturi, ja epäilenpä, että tämä on se äijä, jota tässä kohta tarvitaan. Hei, toveri. Oletko herra Wunderbaum? Siis Karl Wunderbaum, alias Rauhahamsteri. Sama mies. Jürgen Zebra, salainen palvelu. Hallitus on kriisissä. Tarvitsemme teidän palveluksienne taas. Sotani on sodittu. Sulttaani Omar on kaapattu. Ja satoja viattomia saattaa kuolla. Ette voi olla noin tunteeton. Tarvitsemme ehdottomasti palveluksienne. Ette tiedä miltä tuntuu kun tulee kotiin. Ja vaimo on lähtenyt parhaan ystävän kanssa ja perustanut bingohallin. Otan osaa. Mutta siitä huolimatta tarvitsen apuanne. Tarvitsen ehdottomasti erämaaspesialistin. Ja kaikki muut ovat kuolleet tai jo dementoituneet paitsi te. Tarvitsen teidän apuanne. Antakaa minulle miettimisaikaa. Saatte 24 tuntia. Mä toivon, että puhuisit. Jumalauta, Victor, nyt alat laulaa! Lopettakaa, ei! Saatanan kelmi! Nyt saat maistaa vessanpönttöä! Laula! En puhu mitään! Puhut! En! Varmana puhut! Mitä tuollaisille? Kas herra Wunderbaum, tässä oli se vanki! Olen mukana remissä. Hän ei puhu millään keinolla! On käyty kaikki keinot, tiedätkö mitä minä saisin hänet laulamaan? Et ole varmasti vielä kokeillut vietnamilaista katapulttia. Enkä ehkä välttämättä halua kokeillakaan. No, koittakaa saada hänet laulamaan. Tehkää kaikkenne. Ai! Lopettakaa! Lopettakaa tuo! Minä puhun, jos mä lopetatte. Mitä? Puhuuko hän? Täällä on kaikki. Kyllä puhuu. Onko siellä päin ihmisten katseltavaa? Jaha, No, mistä se vanki löytyy?
Dusseldorfin maatilasta Etelä-Saksasta. Se oli miehen työ. Nyt varaamme lentoliput Saksaan. Selvä. Ja sinä pysyt eristyksissä. Sain meille iltaloput Düsseldorfin. Olemme siellä noin 8 tunnissa. Mainiota. Mutta entäs vanki? Ai niin, hän. Pelkäänpä, että hänet on hoidettava. Hyvä Pope, tulit vapauttamaan. Kyllä, suuresta suhteesta. Joku on ehtinyt ennen meitä. Perkele! Pelkäänpä, että Wolfgang on jälleen askeleen edellä. Popei. Täällä puhuu Wolfgang. Onko asioihin tullut edistystä? Viktor lauloi. Ei hän. Kyllä, mutta älkää olko huolissanne, asia on hoidettu. Teidän Kerro- päähuolenaiheenne on nyt Zebra. Hän on tulossa kyläilemään. Onko hänen aikataulustaan mitään tietoa? Huomenna puolen päivän aikaa. Odotan häntä kuin kuuta nousevaa. Wolfgang, mikä on seuraava siirtomme? Huomenna puolilta päivin Zebran joukot saapuvat alueellemme. Silloin Rudolf vartioi läntisen metsäalueen ja te Frank oikeanpuoleisen metsän. Minulla on joukot ilmoittavassa heidän tulostaan Koillisessa. Kun he näkevät Zebran joukkojen tulevan, minä painun poterooni piiloon ja tulen sieltä taisteluun, kun hetki on koittanut. Sulttaani pysyy vangittuna kopissaan. Huomenna on aika nitistää Zebran joukot. Kyllä oli mukava lento. Nyt olisi 8 tunnin ajoreissu vielä Müncheniin. Sitten pari tuntia patikoimista. Rystysen ja aivan syyhyön päästä tappamaan. Viime kerrasta on niin paljon aikaa. Tiedän tunteen. Voin maistaa suorastaan veren suussa. Aivan. Tiedätkö muuten, onko München Stuttgartista eteenpäin? Ei vaan Münchenistä itään. Aivan. Minä taas luulin, että se on Philadelphiassa näin. Mitä luulet, minkälainen miesvahvuus heillä on? Epäilen, että se on ainakin useita kymmeniä. Onneksi joten järeitä tuliaseita mukaan. Takalaukku on täynnä. Mainiota, mainiota. Kuka tappaa? Zebra. Ja karkotetaan. Mitä helvettiä? Sieltä tulee auto! Äkkiä asemiin! Se onkin Popei. Tulkaa takaisin. Hetkellä luulin, että he ovat kerineet tänne, mutta eihän se ole mitenkään mahdollista. Popei! Päivää. Kuinka kerkisitte näin pian? Tulin yksityissutkikoneella. Hienoa. Zebran joukot ovat vasta matkalla. Nyt meillä on aikaa tehdä kunnon suunnitelma. Mainiota. Teimmekin tässä jo alustavaa ohjelmaa. Onko sulttaani hyvässä Sulttaani on korjassa? varmasti tallissa. Rakennuksessa. Mainiota. Palaset loksahtelevat paikoille. Kyllä. Mutta nyt! Kai meidänkin aika paino pehkuihin. Zebra tulee oletettavasti vastaan auringon noustua. Kai miehesi jäävät vartioon. Koko vuorokauden kestää vartio pyörii. Koko alueella. Mainiota. Mulla on miehiä Koillisessa ja Kaakossa. Huomiseen. Kyllä. Sieltä saamme tiedon. Ei muuta kuin
nukkumaan. Ja te vartioikaa aluetta kuin se olisi silmät rähmöön. Mitä helvettiä. Se vittu. Olimme Karl Wunderbaumin kanssa matkalla päämääräämme. Yhtäkkiä jokin iski. Kas viesti. Ehkä tämä selittää kaiken. Syö anteeksi Jyrken, mutta en voinut vastustaa kiusausta. Otin auton ja myin ja lähdin Sveitsiin huoriin. Hoida tehtävä loppuun rakkaudella. Karl Wunderbaum. Oi vittu. Kyllä nämä entiset agentit ovat kans semmosia, että perkele. No, jonkun on hoidettava tehtävä. On jo pauketta. Nyt täytyy olla tosi tarkkana. Jumalauta! Sota on alkanut. Atleisti! Hän on listinyt liian monta miestä. Missähän mahtaa olla? Agentti tuntuu olevan kyllä tosi terävä. Lähestulkoon kaikki miehemme ovat kaatuneet. No, ei mitään. Eiköhän se meidänkin riemuhetkemme vielä koita. Varo! Rana! Jumalauta, omia miehiä. Menetin konepistoni, mutta onneksi sain Winchesterin. Nyt vain kiipeän kukkulalle ja napsin niitä kuin puluja. No se on. Tule.
Jumalauta! Perkele, nyt on paskat. No niin, äijä vittuun sen perkele. Ai perkele! Mä kyllästyy tähän autoryöstöön. Löysinpähän uuden auton ainakin. Jumalauta, siellä on auto meille. Vittu se, pääs karkoon. Vittu! Ai perkele! Mikäköhän laitopuolin kulkee sekin ole joutuu tämän auton viimein? Saatana, zebra menee tuolla jo. Paina sitä saatana kaasua! No perkele! Vittu! Yritä vielä lähemmäksi, minä hyppään hänen katolle. Vittu, pääseksää sinne? Odota! Kohta! Älä vaan tipoo! Tallopohjaan, ota se kiinni! Paina hanaa! Tarvitsisi päästä äkkiä loppuun. Oikeesti sä saat puhua. Mitä vittua? Oi perkele, nyt onkin tiukka paikka. On. Moro. Teillä on femmaa vivaa. Auta. Kuole ryssä! Jumalauta! Vittu koita sihtiä tältä korkealta piirtää. Nyt kuolet, jumalauta! Minua ei turhaan kutsuttu merivartioston tarkkaampujaksi. No, Saude. On tullut taas jonkun verran ruumissautoa tehtyä. Taitaa mennä ylitöiksi. Vittu, ois nyt se vuotsella näkyy pieni perkkiä.
laskettu. Maailman tarkempia ja tarkkaampuja. Kaiken maailman terroristit ne koittaa yhtä hyönää täällä ampua. No, ei onnistunut tällä kertaa. On aika kuolla. Eli paljon on sääli nyt. Näissä hommissa on lupa tappaa ja tulla tapetuksi. Tämä Smith-Wesson on tulta ja tapporaa. Hopea luoti. Siihen on kaiverrettu Zebran nimi. Minun on hoideltava hänet omakätisesti. Herra Lindqvist, pysäyttäkää limusiini. On aika mennä kiduttamaan sulttaania. Lindqvist, naamioikaa limusiini. No niin, sulttaani. Rahoja ei ole tullut tilille. Kidutus on. Nämä mäntypisteet syö murasi luita myöten. Ja nyt lähdemme Arabian autiomaahan, jossa korja elämäsi jää korppikotkien käsiin. Zebra! Jürgen Zebra. Ahaa, Wolfgang Greyhound siis. Missä sulttaani on? Arabiassa. Haluat siis minun saapuvan sinne yksin? Sopii vallan mainiosti. Tämä peli pelataan loppuun asti. Joppe kuin koripallo. Pallot kerralla pussiin ja mies miestä vastaan. No niin. Kuten saatan arvella, herge, tämän poliittisen pelipaikaksi on siirtynyt Arabieriivien aavikko. Vie minut lähimmälle lentokentälle ja varaa viisumi. Asia selvä. Kato perkele! Jumalauta, Lindqvisti! Ai! Jumalauta! Perkele hittu, juu, loppu patikki. Vittu toi se Lindqvist. Pakko se oli tappaa. Oli. Lindqvist! Jumalauta! Saatana Zebra. Ainoa autokuljettajani. Miten minä nyt pääsen takaisin Düsseldorfiin? Vapautan solmunne. Ja tilaa helikopterin teille, niin te pääsette takaisin kotimaahan. Ja Forest-Kylpyyn ja semmoista. Noniin. Koska yhtäkään toutilan. Tilaa helikopterin. Menkää välittömästi tuonne noin 5 kilometriä. Helikopteri noutaa teidät. Tunnet sen firman tunnuksista. Oli hauska tuntea. Minulla on vielä tehtävä täällä hoidettavana. Tehtävä 1AB suoritettu. Suota autiomaassa sen enemmän jatka. Jumalauta! Sulttaani jo pois se! Saatanan Zebra! Nyt kuristan sinusta viimeisenkin elämän pisaran. Kuole perkele. Yllättävän heikko. Ensin on olevina joku kauhea terroristi ja pieni puristus, niin heti on nyrri pois. Voi perkele. Mä lähden ainakin lomalle. Onneksi minulla on kaksoispeli.